Hyvää aamupäivää jälleen täältä Haukharjan leirikeskuksesta. Mä käännyn vähän näin, niin näette meidän ristamaisemaa tuolla. Kirkkovuodessa eletään tosiaan armon sanomaa aikaa. Toki se on aina kirkkovuodessa läsnä, mutta nyt Johannes Kastajan myötä erityisesti. Ja lähetinkin tuossa juhannusaattona terveiset täältä Haukharjasta jo ja siinä en huomannut mainita erästä erittäin tärkeää asiaa, josta minun yksi ihana ystäväni muistutti, että Johannes Kastajan nimi tarkoittaa Jumala on armollinen. Ja tosiaan Johannes Kastaja julisti parannuksen tekoa, että ihmiset kääntyisi Jumalan puoleen. Ja se saattaa joidenkin ihmisen mielestä kuulostaa tuomion sanomalta. Enkö kelpaakaan ja mitäs minun pitää tehdä, että olisin parempi ja tuomitaanko minut ja niin poispäin. Mutta se ei ollut Johannes Kastajan sanoman ydin. Jos me ymmärretään nämä asiat näin, mitä kristinuskon ytimessä on, niin silloin me ollaan ymmärretty asia väärin. Meille julistetaan parannuksen tekoa, koska Jumala on armollinen. Hän armahtaa. Ja se on kristinuskon ydin sanoma. Jumala haluaa pelastaa ja armahtaa meidät. Se ei ole tuomion sanoma, se on armon sanoma. Ihanaa keskikesää sinulle. Moikka!